Oikein paljon tervetuloa Superi-podcastin pariin. Tänään mulla on tää vieraana koomikko, kauppias, näyttelijä, tubettaja, Ali ja Hangiri. Yes. Oikein paljon tervetuloa. Kiitos, olipa siinä paljon titteleitä. No oliko? Meniks oikein? Puuttuks vielä joku? En tiedä, motivaatiopuhuja, yrittäjä, kauppatieteiden maisteri, mitä näitä, isä. Niin. Mutta menikö nimi nyt oikein? Nimi meni oikein. Mä oon kato puoli vuotta harjoitellut, että mä varmasti osaan sun nimi oikein. Puoli vuotta? No sit kun mä lähetin sulle ensimmäisen kerran viestin. No ei. Onko sit mennyt puoli vuotta? Se oli joskus viime syksynä. Oliko se viime syksynä? Mä laitoin sulle viime syksynä ja silloin sä laitoit, että hei, voitaisko tehdä tää niinku ensi keväänä? Okei, no sitten. Voi hyvin olla mahdollista. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi ollut. Aika menee nopeasti. Mutta ei se mitään. Sulla ei ollut pitkä matka tulla tänne. Ei Hakunilasta tänne hiekkaan. Täällä on kuule vanhoja seutuja. Onko sulla jotain hauskoja muistoa täältä? No joo, kyllähän tuossa hiekkaharjun kentällä mä oon pelannut. Silloin mä pääsin korista silloin junnuna, niin toi hiekkaharjun kenttä oli semmoinen meidän kesäpaikka, että siellä vietettiin käytännössä päivät. Joka ikinen päivä, joka ikinen ilta oltiin siellä pelaamassa korista. Noniin. Se oli ihan siistiä hommaa, mutta se on, siitä on monta vuotta. Monta vuotta aikaa. 30 vuotta niin, kohta. Jos vertaa Hakunilaa ja Hiekkaharjuun, niin eikö nämä ole vähän eri? Siinä on jo ihan, se on, eikä mitenkään vähän eri. Se on eikö tämä, mä oon niin kuin vähän sanonut, että tämä on vähän kuin Vantaan West Endi. No ei mennä nyt ihan noin no, pitkälle. Mutta siis, ei mennä ihan noin ihan pitkälle. Mutta. Tämä on vähän niin kuin Vantaa, ei kun tämä on vähän niin kuin Espoon, mitenkään mä sanoisin. Tämä on vähän niin kuin Espoon joku Kauklahti. Niin. Tiedätkö, niin kuin täysin mitään sanomaton. Se vaan on laitettu sinne. Niin, laitettu tikkurilla lähellä. Ja. Niin, mun mielestä ainoa asia, mikä tekee hiekkaharjusta vantaalaisen, on toi, no on tämä kämänen ostari, mikä täällä on, joka just pysyy pystyssä. No mutta onhan tänne rakennettu uusia taloja. Ja. On. Ja hyvät kulkuyhteydet on täällä. On. Mut. Ja hiekkaharjoa muistetaan siitä, että en tiedä, muista silloin aikoinaan, kun oli tämä tasa-arvoinen avioliittolaki. Niin en tämä, muista. Niin, mutta siis tasa-arvoinen avioliittolaki. Mä muistan, se on vieläkin tuolla. Siis radan varrella on yksittäinen talo. On. Siinä on se talo, jossa on. Lukee, että aito avioliittokyltti. Mikä on mun mielestä tosi, se että se tyyppi on pitää vielä sitä niin, siellä. Se on mun mielestä jotenkin tosi, se on saman aikaan surullista, mutta sitten saman aikaan hyvin sellaista surrealistista. Niin. Oikein, tämä on vieläkin tässä, niin. Missä tämä kaveri luulee, että me eletään. Mä oon miettinyt, että miten niin kuin olisi mahdollista, että siinä on vielä semmoinen. Miksei Suomi niin. On vapaa maa? Täällä saa ilmaista mielipiteensä. Mutta siis se, että mietin, että se on vähän sama asia, että joku olisi tuolla sillä tavalla, en tiedä, että niin tuokaa, että niin kuin, miksi naiset saa äänestää? Tiedätkö, niin, se on kyllä vähän sama. Mutta ehkä 10 vuoden päästä, niin sekin ihminen saattaa olla eri mieltä tuosta asiasta. Se voi olla. Mm. Tuliko Vantaasta nyt Pina Coladan pääkaupunki? Niitä käärien takia niin. Vai? Niin, en oikein tiedä. Se on mun mielestä tosi makea juttu, että Vantaalta nousi tuollainen on, tyyppi. On. Ja sehän on siis oikeasti kotoisin tästä ihan läheltä. Niin on. Sitten pitää muistaa, että sitten siellä on vantaalaisia menestyneitä. On Valtteri Flippula. Kyllä. Sitten on Anna Abreu. Kyllä. Joka on myöskin Hakunilan suunnalta. On ja sitten on. Sekin mun pitää laittaa Annalle koodin. Joo, mutta mun mielestä se ei enää asu täällä päin. Mutta ehkä se voi tulla tiedä Vantaalle. Tulla. Se on vantaalainen. Jossa yhdessä vaiheessa, kun Anna, siitä on kyllä vuosia aikaa, mutta eihän nyt niin monta vuotta. Mutta siis kuitenkin siitä oli jonkin aikaa, kun Anna julkaisi jonkun biisin ja sitten se oli samaan aikaan mun radio-ohjelmassa vieraana. Ja siitä lähti sitten tällainen koko päivän kestävä niin kuin vantaalaiset nyt tukekaa niin kuin Annaa. Ja sitten tuli tosi makea juttu, että kaikki vantaalaiset yhtäkkiä, että Anna Abreu on Vantaa, mitä ihmettä, okei, siistiä. Ja sitten lähti tukemaan sitä sen biisin julkaisua. Mutta mä tykkään, mun mielestä Kääriä oli aika makea juttu. Ja sitten se, mikä Kääriässä tekee vantaalaisen, on se, että ensinnäkin se, että se veti sitä juttua ilman niin kuin pelkät hihat päällä. No niin, että sillä ei ollut kyllä varaa kokonaiseen paitaan. Se oli mun mielestä tosi hyvä juttu. Ja sitten toinen juttu on siis se, että sillä niin kuin, että sen hiuksetkin näytti siltä, että sen äiti on niin kuin leikannut ne. Eikö, että se on niin kuin täysin vantaalainen jätkä. Mä rakastin sitä koko hommaa. Niin.
Ja mistä se laulaa? Se ei laula mistään niin kuin hempeästä asiasta. Kun esimerkiksi Kasmir, tiedätkö se Kasmir? Kyllä. Sillä on niin ihana ääni. Kyllä. Totta kai sillä voi olla ihana ääni. Se laulaa hangosta. Miksi? Koska se on kasvanut semmoisessa ympäristössä, missä mies, jolla on herkkä ääni ja sielu, niin sitä ei yritetä niin kuin puukottaa ja tappaa. Mutta siitä huomaa, että kääriä on täällä. Sitä ei niin kuin oikeasti edes kiinnostanut se biisin tekeminen tai laulaminen, vaan sitten kiinnosti vaan niin kuin räyhääminen ja esiintyminen ja ilman paitaa vetäminen sille cha-cha-cha, että tämä on juomabiisi. Sen takia se on vantaalaisuuden niin kuin ruumiillistuma. Ensinnäkin mun mielestä meidän kaikkien. Tässä lähtien joka ikisen vantaalaisen kuntapoliitikon, aloitetaan vaikka Sari Multalasta, niin kaikkien pitää laittaa kääriäple niin kuin vaatteet päälle. Niiden pitää kyllä olla silleen niin. Kyllä, ja musta on just hienoa, että hänellä ei ole mikään sixpacki. No. Ja niin kuin, että niin kuin oikeasti. Miksi pitäisi niin, olla? Ei niin, just sitä, miksi se pitäisi. Se on vantaalainen. Niin, ei vantaalaisilla ole sixpacki. Ei sillä ole sixpacki, sillä ei kuulu olla siltä, kun siis se tatuointikin, mikä sillä niin on, niin sekään ei ollut mikään se on niin kuin wow, mikä niin taidetta olisi, vaan sä oot sille, että tonki on joku piirtänyt, tiedätkö, Vantaa jossain kellarissa. Kaikkea rakkautta pelkästään kääriölle. Hei, se on näinpä tällä hetkellä niin kuin Spotify numero siis ykkönen. Älytön. Ja mä oon nähnyt TikTokkeja, kun jotkut ulkomaalaiset, siis en tiedä mistä hän on, mutta he laulaa kääriä suomeksi. Niin, eikö siis matka ihan älytöntä. Mutta toi on mun mielestä se hyvä asia tuossa esimerkiksi just kääriässäkin, se, että kun kääriä antaa meille sellaista tietyn tyyppistä perspektiiviä siitä, että me voidaan olla niitä tyyppejä, jotka vie asioita eteenpäin. Koska tähän asti, jos miettii, niin kuin musiikki on ollut semmoinen, mitä niin suomalaiset junnut on katsonut vähän silleen niin kuin ulkopuolelle, niin kuin ulkomaille, katsonut sieltä, että hei, mä halusin ottaa vaikutteita sieltä. Mutta nyt esimerkiksi kääriän myötä me voidaan todistaa niille junnuille, että hei, suomen kieli on makea kieli, se kuulostaa hyvältä. Sitten jos sä osaat tehdä sitä oikein, niin itse asiassa ulkomailta ne tulee katsoa, että hei, mitä noi Suomessa tekee. Kyllä. Et se on mun mielestä paljon, niin kuin, se on kunnianhimoisempi ja kyllä se vie itse asiassa niin kuin suomalaista taidetta ja kulttuuria ja ylipäätään Suomea enemmän maailmalle. Me ollaan kuitenkin suht pieni kansa, tätä kyllä kieltä puhuu noin 5-6 miljoonaa ihmistä ehkä kokonaisuudessaan maailmassa, niin ei meillä ole samanlaista mahdollisuutta. Sitten jos me otetaan pelkästään vaikuttajat ulkomailta ja halutaan tehdä sitä, mitä siellä tehdään, niin vähitellen se kuluu. Teetkö kyllä se meidän oma juttu vaan niin kuin katoaa. Mutta sitten jos me uskalletaan tehdä sitä, mitä esimerkiksi Kääriä on tehnyt, tehdä sitä, mitä esimerkiksi Ismo Leikola on tehnyt, tehdä sitä, mitä esimerkiksi niin kuin Supercellit, kaikki muut tällaiset, niin niitä ei ole kiinnostanut se, mitä muualla maailmaa tehdään, vaan niitä on kiinnostanut se, että mitä mä teen ja miten mä saan sen maailmalle. Kyllä. Ja, niin tuota, ja sitten se, että maailmalta kootaan vaikutteet meistä, eikä toistepäin. Kyllä. Et se on mun mielestä, se on. Ja se on sitä todellista vantaalaisuutta. Kyllä. Kaikki todellista vantaalaisuutta, että Tuopista juodaan podcastissa vettä. Vettä. Niin. Ei tää kyllä ole vettä, tää on kossuun. Mutta ei. Niinpä, just näin. Kukaan ei tiedä, tai nyt tietää kaikki. Hei, mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Mitä tuohon nyt voi vastata tuohon kysymykseen? Se ihan mitä haluat. Mulle kuuluu itse asiassa aika hyvää tällä hetkellä. Mulla on, tää kevät on ollut aika hektinen. Mulla oli kiertue ja sitten sen lisäksi mulla oli tää oman kaupan haltuunotto ja sen niin kuin ei lanseeraaminen, mutta sen luotsaaminen, niin ne on ollut kaksi sellaista iso broggista, niin ihmeet ole vielä pystyssä. No ihme ja kiva, kun tulit tännekin. Kiitos. Mä itsekin mietin, että miten helvetissä mä sain ajan tänne. Niin. Niin, kyllä. No mut hyvinhän se onnistui. Mm. Kummasta haluat eka puhua? Sun koomikko-urasta vai kauppias? Ihan kummimpa, ei mulla ole mitään. No. Ne menee kaikki kato käsi kädessä. Niin, ne menee samaa vähän käsi kädessä. Niin. No aloitetaan, miten susta tuli koomikko? No musta vaan tuntuu, että musta ei ikinä tullut koomikko, mä oon aina ollut vaan, tiedätkö se tyyppi. Niin. Mutta jossain vaiheessa mä vaan löysin sen oikein foorumin olla koomikko. Että oikeastaan varmaan ekan kerran, kun mä olin lavalla, siitä on siis vuonna 2003, 2004 siihen aikoihin. 20 vuotta sitten. Suurin piirtein joo. Niin ekan kerran, kun mä olin lavalla, niin silloin mulla taisi vasta niin kuin syttyä, tai niin kuin palikat osu kohdilleen silleen, että hetkinen, täällähän mun kuuluu tehdä näitä juttuja, eikä siellä luokkahuoneessa häiritsemässä kaikki tietysti muita oppilaita. Niin tietysti tällaisia. Että se on siinä se, että ja sitten sit vähitellen vaan, niin, että sä oot mukaan löytänyt vaan sen oman paikkasi. Niin. Mun mielestä semmoinen niin kuin luovuus,
me kaikki ollaan monella tavalla luovia ihmisiä, mutta se on vaan se, että kaikki ei ole vielä löytänyt sitä omaa tapaansa olla luova. Kyllä. Ihan mikä tahansa niin kuin työ, mitä sä teet, tai sanotaan, että mihin tahansa työyhteisöön, mihin sä meet, niin siellä on aina ne muutama ihminen, jotka on huomattavasti parempia kuin ne kaikki muut. Ja se johtuu siitä, että sä katot niiden tekemistä, niin siellä taustalla koko ajan myllää sellainen luova ajattelu siitä, että miten mä voisin tehdä tämän paremmin. Kyllä. Ja se on heidän tapansa olla luovia. Ne oppii ja tekee asioita, ne näkee asioita eri tavalla. Eli me ollaan jokainen hyvin luovia, mutta se, että me ei olla vielä löydetty sitä meidän omaa tapaa, ei tuoda ilmi sitä luovuutta. Kyllä. Et se on että musta vähän tuntuu, että mä oon vaan niinku sattumoisin löytänyt sen. Se oli hyvä sattumus. Mm. Mm. Ei voi ainakaan valittaa, että pitää olla iloinen ja tyytyväinen. Niin. No jos sä oot 20 vuotta kertanut lavoja, niin kyllähän se on kertoo aika paljon. Niin, sitähän se on. Se on. Mutta tossakin niin stand-upissa on se, että silloin kun mäkin olen aloittanut, niin se oli, meitä ei ollut kovinkaan montaa. Se oli aika suht uusi juttu. Ja pääs aika nopeasti etenemään. Ja se oli kuitenkin aika trendikäs ja monia kiinnosti, mikä tuo juttu on. Ja sitten kun olit vaan tarpeeksi hyvä, ei niin. Mikään paras, vaan tarpeeksi hyvä, niin sitten sä pääsit keikoille. Et nykyään ei ehkä välttämättä enää riitä se, että musta vähän tuntuu, että nyt jos mä aloittaisin nyt sillä samalla, niin kuin, mitä mä osasin silloin, niin en mä pärjäisi. Ehkä mä olisin vaan silleen, what the fuck? Mä katsoisin itseäni silleen, mikä toi on, kuka toi on, ihan hirveätä tauhuamme. Pystytkö katsoa Suomeen jotain keikkoja? Pystyn. Mun luova prosessihan menee sillä tavalla, että mä nauhoitan joka ikisen mun keikan. Joo. Ja totta kai nyt tämän sosiaalisen median myötä sun kuuluukin julkaista huomattavasti enemmän. Kyllä. Liikkuvaa kuvaa ja pitää pystyä katsoa niitä juttuja. Mutta mulla on aina ollut niin, että mä oon nauhoittanut mun keikat, mä oon kuunnellut niitä uudestaan, miettinyt silleen, että okei, toi kohta on hyvä, tota kohtaa pitää vähän hioa, toi kohta on ihan huono, heitetään toi pois, tai sitten tuossa on joku juttu, mutta se ei vielä toimi, hiotaan sitä, tehdään siitä parempi. Niin, mutta siis se on semmoinen jatkuva prosessi, että mulla on puhelimessa, kyllä, mulla on tällä hetkellä puhelimessa vuoden 2020 jälkeen, no varmaan 99% kaikista keikoista. Joka ikinen tapahtuma, mihin mä oon mennyt, puhunut, joko komiikkaa tai vaan vetänyt puheen, niin ne on mulla tallessa. Mm, se on kyllä, sillähän sä kehityt. Niin, itse asiassa sillä ei kehity, että pelkästään nauhoittaa ne. No ei, mutta sillä, että sä kuuntelet ja prosessoit, niin kyllä. Sä kuuntelet ja prosessoit ja sitten teet uudestaan, että se on se. Joo. Se on se prosessi. Joo. Sä roustat paljon sen yleisöön, niin onko kukaan suuttunut siitä? Joka päivä. Onko sieltä tullut silleen, että joku olisi lähtenyt menemään tai olisi tullut tappelua tai mitä tämmöistä? Ei ole tappelua varmaan ikinä tullut, mutta ei. Mutta kyllähän siis pitää muistaa, että ne tilanteet on, mähän saatan lukea ihan väärin sen ihmisen. Ja sitten mä saatan heittää jotain niin. No tässä on hyvä. Nyt tässä ei montaakaan viikkoa ollut siitä, kun mä katsoin tälle, että siellä istui 3 ihmistä, 2 miestä ja 1 nainen, tai oletettuja. Ja sitten siellä oli niin kuin, mun ensimmäinen reaktio oli siis, mä juttelin sen nuorimman kanssa, tai siis mä olisin, että hei, että onko toi sun veli? Sä olet, ei kun se on mun isä. Ja mä olisin, että sun isä, että niin kuin, ei hän näytä siltä, että hänellä olisi ton näköinen, niin kuin, että noin, kun mä luulin, että se on niin kuin, ja siis mä olin silleen, että niin kuin, ei kun mitä mä sanoin näin, että veljekset ja äiti. Ja sitten se poika oli se, että ei kun hän on mun isä ja hän on mun äiti. Ja tiedätkö, siinä vaiheessa mä tajusin, että ei helvetti. Nyt kaikki on, tiedätkö, kaikki on silleen, että vittu toi kyrpäkoomikko kutsui tota naista vanhaksi. Se oli niin kuin ensimmäinen ajatus mun päässä. Mä olisin, että ei helvetti, tää nyt meni ihan päin persettä. Niin semmoisissa tapauksissa hän tulee automaattisesti, tiedätkö, siis se, että mitä vittua mä nyt teen. Kyllä, joo. Tai sitten oli muutama kesä sitten oli semmoinen tilanne, missä mä vaan sanoin, että hei, ihanaa, että te olette täällä, että niinku, et, ootko sä sun äidinkaan täällä? Sitten se on se, että kun se on mun tyttöystävä. Ja mä olisin, että okei, mitä vittua? Ja mä olin tuollainen milfi-juttu, sitten se muija oli silleen, että mä oon 18 myös. Mä olin silleen, oh shit.
Se tuli semmoinen olo, että fuck, mä en tarkoittanut tuota silleen, mä en halunnut niin kuin tehdä tästä tilanteesta. Niin. Mutta kun tämä tilanne on sellainen niin tällä hetkellä, että sä näytät huomattavasti vanhemmalta niin kuin tämä. Sä et näytä 18-vuotiaat ja toi poika näyttää taas 14-vuotiaat. Niin, mut kun ihmiset ei välttämättä ymmärrä näitä, niin näistä tulee tosi paljon semmoista. Mutta sehän on sitten se, että jos et sä mene tuohon tilanteeseen mukaan, jos et sä aidosti oo siinä läsnä ja ota niitä riskejä, niin sitten ei tuu taas niitä hyviä hetkiä, kyllä, jolloin joku ihminen, tiedätkö, no esimerkiksi varmaan yksi mun parhaimpia, niin kuin eniten TikTokissa katsottuja niin kuin tällaisia niin kuin stand-up-videoita, on semmoinen hetki, jolloin muutama kesä sitten Seinäjoella mä kysyn yhdeltä ihmiseltä, että hetki, itse asiassa samalla keikalla, missä tapahtui tämä aikaisempi, missä oli tämä, niin kuin, mitä mä kutsuin sitä nuorta tyttöä sen pojan äidiksi, niin samalla keikalla, niin siis siinä tapahtui se, ja sitten hetkeen myöhemmin mä kysyin, kuka täällä on, ja se tyyppi sanoi, mun nimi on, mä sanoin, että miksi sun nimi on Gavin, ja sitten se sanoi, että hänen oikea nimensä on huomattavasti pidempi, ja siitä tuli semmoinen varmaan 10 minuutin semmoinen pieni niin kuin pätkä, missä oli pelkkää, niin kuin, me naurettiin ja meillä oli hauskaa, ja sitten mä otin yhden pienen palasen ja laitoin TikTokiin, ja siitä tuli, että siitä ihmiset tykkäsivät tosi paljon, mutta mun pointtina on siis se, että jos et sä ota niitä riskejä, niin et sä voi myöskään saada niitä tuloksia. Ei niin. Että se on semmoinen niinku balanssi. Tokihan sitten on semmoisia keikkoja, että mä aloitan vähän liian raffisti ja tiedätkö, koko eturivi esimerkiksi, käyn koko eturivin ja sitten yhtäkkiä huomaan, että okei, että näin ei nyt lähtenytkään mukaan. Sitten se alkaakin vasta se, kyllä, vaikea. Mutta lähtökohtaisesti harvemmin joku tosikko saapuu stand-up-keikolle. Lähtökohtaisesti joo, hyvin harva niin kuin semmoinen tosikko saapuu sinne. Toki pitää niin kuin mun keikoille, että jos joku ihminen tulee katsoa nimenomaan mun keikkaa, että ne on ostanut niin kuin liput Ali ja Hankinin keikalle, niin sitten voi olla niin, että ne on jo varautunutkin siihen, että ne niin tietää, että ne on seurannut tai ne on kuullut. Mutta sitten jos mä menen johonkin semmoiseen, missä on esimerkiksi joku firmaporukka on tilannut niiden firma kesäjuhliin ja sitten 10 ihmistä haluaa nähdä, mutta 90 muuta ihmistä ne on vaan halunnut dokaa. Niin silloinhan se tietenkin se tilanne on ihan eri. Niin silloin mun pitää myöskin voittaa ne 80 tai 90 muuta ihmistä puolelle. Silloin voi olla niin, että jos mä yritänkin vähän liikaa, niin joku saattaa suuttua ja lähteä pois. Siitäkin on, että jotkut ihmiset ei kuuntele loppuun, mitä mä yritän sanoa, vaan ne ottaa muutaman asian, mikä triggeröi ne ja sitten ne lähtee pois. Mulla oli muutama vuosi sitten semmoinen juttu, että miksi kaikki saa pelaa. Ja pointtina oli siis se, että mä pohjustin sen sillä tavalla, että miksi kaikki saa pelaa. Että Suomessa kaikki saa pelaa, että joka ikinen niin kuin tunari saa pelaa. Että jos sä meet johonkin niin kuin jalkapallokentän laidalle, niin kaikki saa pelaa. Niin joku suuttu siitä, että miksi kaikki lähdet kaikkia, mutta mä sanoin, odotan nyt hetki istuin, minä lähden, se lähti pois. Mä ajattelin, että antaa mennä vaan, mutta sehän ei suostunut kuuntelemaan sitä juttua loppuun asti, joka pointtina oli siis se, että vaikka mä alkuun rakensin sen siinä perusteella, että hei, miksi kaikki saa pelaa, mun lopullinen pointti oli siis se, että meidän pitää Suomi sellaisena, että kaikki saa pelaa. Aivan. Eikä niin, että se on niin kuin, että mä niin kuin rakensin sen, mutta ihmisethän ei, jos sulla on päässäsi joku tietty asia, mikä triggeröi sut, niin sitten se niin kuin, sitten kun se seinä tulee vastaan, niin sä et pääse enää siitä läpi. Kyllä, sä et suostu kuuntelemaan mitään, eikä niinku, sä ymmärrät sen niin kuin sä haluat. Niin, että sitähän se on, että ihmiset sitten ymmärtää sen. Toki ja sitten siinä on, kun me roostataan ja muuta, niin kuin roostit on aina, miksi jos tekee ihan roostiroosteja, niin nehän on raakoja. Niin. Ja ne sattuu. Ja sitten välillä sä katot, kun sun kaveri sanoo susta jotain, sä oot siellä, että miksi sä sanot musta. Sä tiedät, mä en ole tollainen. Niin. Mutta sitten samaan aikaan sä menet itse sanoa niistä ihan samanlaisia hirveitä juttuja, että sehän tässä on. Mm. Ai vitsi. No onko sun keikolla tapahtunut jotain tämmöistä ihan älytöntä? Millä tavalla älytöntä? No siis onko siellä yleisössä tai niinku jotain niinku älytöntä tapahtunut sun keikkojen aikana? Suomi on siinä mielessä kiva. Meillä on tämmöinen pieni lintukoto. Tällainen ihmiset ei juurikaan, siis meidän kulttuuriin ei kuulu se, että sä, niin se on semmoinen aika semmoista, että älä kato mua, mä oon nyt täällä kyllä yksi. Et sanotaan, että aika moni näistä niin koomikoista, jotka tulee tänne muualta,
niin sitten kun ne tulee ja sitten ne huomaakin sillä, että ne luulee, että suomalaiset heklaa. No tässä, me oltiin maanantaina, me oltiin janossa, sinne tuli semmoinen kuin TJ Miller, joo, joka siis se oli sunnuntaina Apollos-keikalla ja sitten sä halusit kokeilla uutta matskua, niin sitten oli vielä yhden päivän täällä, niin se tuli sitten maanantaina tuonne. Se oli siis tosi kova jenkkiläinen koomikko, ollut Marvel-elokuvissa ja tälle. Ja sitten se, tiedätkö, menee Oulun kylään tällaiseen pieneen paikalliseen pubiin. Meitä oli varmaan 20 ihmisiä katsomassa, mutta se rakasti, tiedätkö, sitä. Mutta kun se ei ollut tottunut, kato, kun Jenkeissä sitten taas on niin, että ihmiset hän heklaa. Silloin on silleen, että hei, sä oot ihan paskapainu vittuus ja me ei haluta kuunnella sua. Niin sitten kun se tuli sinne, niin se kysyi tälleen, että minkä takia teillä on tällaisia, niin kuin, miksi teillä on niin kuin noita kynnyksiä joka puolella. Niin sitten yksi ihminen vaan sanoi, että se johtuu talvesta ja lumesta. Niin sitten se luuli, kato, automaattisesti silleen, että joku heklaa sitä. Niin se ei osannut oikein käsitellä sitä, että Suomessa ihmiset ei heklaa, vaan me ollaan niinku avuliaita. Kyllä. Esimerkiksi se yritti niinku, se vittu oli jollekin jätkälle siitä, että se näytti niinku uusnatsilta. Ja se jätkä oli silleen, että mut eihän oo. Ja sitten se oli silleen, että onks tää niinku sun mielestä heklaamista? Sitten se oli silleen, että kun sä oot maailman paras hekleri, sä et niinku heklaa, sä nyt niinku yrität auttaa mua. Ja sitten se kysyi siitä, että oot sä niinku, se oli silleen, että eihän ei uusnatsi, että hänellä on vaan nää, koska ei ole vyötä. Että hänellä ei ollut vyötä, niin sen takia sillä on nää henkselit. Ja se tyyppi oli silleen, että mut miksi sä autat mua? Mä en pyytänyt sut selitystä. Ei meillä Suomessa, niin Suomessa ei ole sellaista, että ihmiset tekisi mitään tuollaista hullunkurista. Tokihan joku saattaa lähteä kesken mun keikan, että sillä niinku harmittaa tai muuta, mutta se on elämä. Mutta eikö silloin vaiheessa sä oot tehnyt asiat oikein, jos joku lähtee menee ja suuttuu? No joo. Kyllä. Eikö se vähän niin kuin oot tälleen? Siis jotta sua voidaan rakastaa, niin sua pitää vihata. Mm. Näin se vaan menee. Et ei ehkä välttämättä niinku parisuhteessa se ei välttämättä ole se juttu, mutta niinku, sanotaan niinku yleisöskaalassa. Kyllä. Että sanotaan näin, että harva ihminen on esimerkiksi Cheekistä eli Jare Tiihosesta sitä mieltä, että se on niinku silleen, sä joko oot silleen, että vau, wow, tai sä oot silleen, että ei ole mun juttu yhtään. Näinpä. Että sä harvemmin löydät ketään, joka on silleen, no en mä tiedä, kuuntelen, niin ihan jees. Niin, mutta... Mut jos Suomessa joku sanoo ihan jees, niin silti ne on silleen, että se on... Ne ei vaan kehtaa myöntää, että se on ihan sika hyvä. Niin. Mutta eikö Siikkikin ole kuulemma Vantaalta oikeasti peräsi? Onko? Eikö niin, se ole Lahdesta? Kuulin, että se on syntynyt Vantaalla tai jo. Ai jaa, okei. Mutta lahtelaiset saa kyllä pitää sen. Ai vittu, ei toi oli hyvä. Käykö naiset kuumana sun keikolla? Onko tapahtunut mitään seksuaalista häirintää tai mitään tämmöistä? No ei ole mitään, siis yhdellä keikalla mä olin jossain, siis tää on hyvin random juttu, niin mä olin Jyväskylässä tällaisella niin kuin punk-festivaalilla esiintymässä. Ja sitten mä menin sinne kesken mun, siis mä olin niin kuin, mikä tää on tää, miksi tätä kutsutaan, niin kuin soundcheckin. Joo. Mä olin tekemään soundcheckia, sitten yhtäkkiä mä näen, että niin kuin joukko niin kuin naisia pyllistää mulle, tiedätkö, niin kuin, ne veti hameet ja mä olisin, mitä täällä niinku tapahtuu? Mä menin ihan silleen, niinku, mikä juttu tää on? Ne ei sanonut mitään, ne vaan huusi, että mene pois karhu, mene pois karhu. Mä olisin, mitä vittua täältä? Mikä juttu tää on? Mene pois karhu. Tiedätkö, mä menin ihan, mikä juttu tää on? Sitten mä tulin pois sieltä, niin sit joku sieltä tuli silleen, että niinku sen keikan jälkeen on silleen, että moi Ali, me haluttiin vaan sanoa sulle, että me ollaan tällainen niinku joukko suomalaisia, niinku me ollaan tosi kiinnostuneet kansanperinteestä ja tällä festivaalilla me ollaan tehty jokaiselle esiintyjälle tämä sama juttu, että me ollaan niinku pyllytetty ne. Mä olisin, mikä helkkari on pyllyttäminen? Sä sanoit, että se on sellainen vanha suomalainen niinku tapa, että aikoinaan uskottiin, että kun nainen käy näyttämättä persettä pellolla, niin sit siellä se karhu lähtee pois. Ja mä olisin, että olisitte voinut sanoa mulle, mitä te teette. Mulla meni ihan, tiedätkö, pasmat sekaisin, kun mä tuun sinne, mä oon silleen, haloo, ja sit sieltä tulee yhdenkin joukko naisia, näyttää persettä ja huutaa vaan, mene pois karhu! Mietin, että sä oot jossain, se oli ihan jotenkin niin absurdi se tilanne. No joo. Mut ei mulla ole, kato, ei mua. Tosta mä teen TikTokin. Teet tästä se TikTok, ei mulla ole tosta. Mut se oli jotenkin ihan helvetin absurdi tilanne. Ja... Mutta ei mulla. Niin. Mullahan on silleen, että mä tuun 10 minuuttia ennen keikkaa paikalle ja sitten mä lähden saman tien sen keikan jälkeen. Mikä, onko sulla jotain rituaaleja ennen keikkaa? Mitä sä teet? Jotain? Meditoit tai jotain? Onko sulla mitään? Ei mulla oikeastaan semmoista. Mä pyrin
olla mahdollisimman rento. Joo. Et hyvin, siis aika usein mä saatan pelaa jotain sudokua tai ennen keikkaa. Joo. Vielä ihan siis siihen hetkeen, kunnes joku sanoo mulle, että hei, ja seuraavaksi lavalle astuu. Mutta ehkä semmoinen niinku selkein semmoinen niinku rytmi, jolloin mä siirryn siihen niinku moodiin, että okei, nyt mennään tekemään. On se hetki, jolloin mä laitan mun puhelimen lentokonetilaa ja painan rekki tuosta mun äänittymistä. Että siis se tapahtuu sillä aikana, kun mä kävelen lavalle. Että tota, et jos joku käy katsoa mua, niin yleensä huomaa siis se, että mä kävelen lavalle niin puhelin kädessä ja sitten mä laitan niin kuin sen ja sitten laitan puhelimen kiinni ja laitan puhelimen johonkin. Et se on semmoinen selkeä rituaali, mikä on tullut. Mutta mä en pidä kiinni siitä, jos jotain, jos mä en tehnyt sitä, niin entä sitten ei. Et niin, ei se ole ei siinä, niin, ei. Sanotaan, että mun keikat ei ole ikinä mennyt pilalle sen takia, että mä oon jättänyt. Niin kuin, että keikat menee pilalle sen takia, koska mä en ole valmistautunut tai niin. Mä en ole saattanut itteni sellaiseen mielentilaan, missä mä oon rauhoittunut ja teikö ollut siinä, antanut itselleni mahdollisuuden olla messis. Mm. Joo. Joo. Sitten sä oot ollut vähän leffoissa. Joo, kyllähän aina, sanotaan niin kuin aina vähän väliin joku ohjaaja on silleen, että hei Ali, haluaisitko näytellä? Ja mä oon silleen, että en. Mut silti. Suomessa ei kyllä. No leffa-asiat on aika makeat siinä mielessä, että yleensä niin kuin, jos se ohjaaja niin kuin näkee, on nähnyt mut tai muuta, ja sitten se tulee, että hei, mä haluaisin just ton. Mä oon sanonut niille, että en mä osaa tehdä mitään muuta. Että jos te haluatte tän, niin tän sä saatte, mutta jos te haluatte jotain niin kuin skaalaa siihen näyttelijään, tunteita ja näitä, niin ottakaa sitten siihen joku niin. Oikeasti... Ottakaa siihen joku semmoinen tyyppi, joka osaa sen jutun. Mitä helkkarita haluatte, että mä tuun sinne tekemään? Niin. Tämä on se, mitä mä oon. Mä välillä huudan ja välillä on ja pääosin kerron vitsejä. Ja... Se on kyllä. Niin. Tuleeko sota, jengi, kun näkee sua jossain kadulla, niin tuleeko se, hei, oli kerro vitsi? No ei, no junnut ehkä väliin tekee sillä tavalla, ihan tuollaiset pikku junnut. Sillä oli kerro vitsi, kun ei ne oikein ymmärrä, mitä stand-up on. Niin. Teikö joku tyyli 10-12-vuotiaat, ne saattaa tulla, oli, mä lähtin sun TikTokissa, kerro vitsi. Sitten mä katon vaan niitä, mä oon silleen, että hei, mä katon vitsiä tällä hetkellä. Mitä se mitä toi tarkoitti? Jäbä roustas. Mä sanoin, niin. Tuleeko jengi sua oven taakse ja niin kuin, ei. Antaa sun olla ihan rauhassa? Joo, totta kai. Tosi antaa, hyvä. Ne antaa meidän olla rauhassa ja sitten se jos sitä johtuu, sitten meillä on hirveät vartioinnit siellä. Onko se jotkut bulldogit? Joo, bulldogit ja sektoralarmit ja kaikki tämän tyyppiset on siellä koko ajan. Ei meillä ole mitään sen tyyppistä. Kuitenkin en mä ole niinku semmoinen... En mä ole sellainen ihminen, joka... Mä vieläkin, tiedätkö... Mä saatan hyppää bussiin, tiedätkö, niin. Mennä bussilla mestoille, me ollaan metrossa. Mä käyn vieläkin välillä hakulilla niin kuin jossain paikallisessa istuu, tiedätkö, kavereiden kanssa. Juossa olut? Joskus silloin tällöin. Et ole absoluutista. En, mitä, miksi mä olisin... Ai niin, meillähän on tästä... Meillä on kossut. Niin, kossut raakana. Ei, absoluutismi ei ole se mun juttu. Kun mulla ei ikinä ollut siis alkoholin kanssa ongelmia, sen takia mulla ei ole. Niin. Että, mulla on aina alkoholi ollut semmoinen... Semmoinen mahdollisuus. Kyllä. Ei, röökin mä puoltiin aikoinaan hyvin. Se on mun niinku addikti. Joo. Mutta siitä mä oon kyllä päässyt onneksi irti. Ja nyt varmaan mitäs nyt on 6 vuotta mennä ilman tupakkaa. Oho, no niin. Vau. Wow. No, se on munkin myös hyvä. Se on erittäin hyvä. Se on tosi hyvä. Oh. Joo. Miksi noin nykyajan bodarit on pöllinyt sun luukin? Se on erittäin hyvä kysymys. Ootko pyytänyt niinku jotain korvauksia tai rojaltteja? Mä pyysin niiltä, että ne, niin kuin, mä pyysin niitä lihaksia, mutta ei. Kyllä siis se on muista niin kuin tämä koko partahommeli ja muuta. Nyt, erityisesti tässä ajassa, kun miehet on vaan niin kuin ymmärtänyt sen, että sä voit pitää huolta itsestäsi muullakin tavalla kuin käymällä suihkussa. Niin. Että ihonhoito ei ole pelkästään sitä, että sä peset sun esenahkaa. Niin. Sä voit käyttää, niin kuin, niin. Että se on ihan ok, että sä käyt jossain värjäämässä parran tai muuta. Mutta nehän näyttää ihan kopiolta suusta. No, sehän siinä on, että niillä on semmoinen, niin, mä en oikein osaa sanoa. Sehän sanotaan, parta ei pahoille kasva. Niin. Niin, mutta kyllä se parran kasvattamiseen tarvitaan helvetisti vitutusta. Niin, ehkä silloin, kun sä kyykkäät joku 200 kiloa, niin kyllä sitten se vitutus tulee. Niin, se on kyllä totta. Mutta mä oon ihmetellyt, että miksi
no sä et ole turkkilainen, mutta niin. Miksi noi perisuomalaiset niin kun, bodarit haluaa näyttää turkkilaisilta pizzakuskeilta? Siis Kela, jos kaikki turkkilaiset pizzakuskit näyttäisi niin bodareilta. Kela millainen se olisi. Niin. Sähän olisi ihan hirveä, että jos niin. Tilaat voltit ruokaa, sieltä tulee joku, ja se on nyt silleen, missä mun ruoka? Mä söin se itse. Anteeksi. Onko sun joku ongelma? Ei, ei. Siis sä voit jättää sen tyhjän laatikon siihen. En mä oikein osaa sanoa. Musta on hyvä havainto. Niin. Tuollaisia havaintoja on hyvä tehdä, että mikä siinä on. Ehkä se johtuu siitä, että nykyään melkein kaikki, niin kuin, no, erityisesti miesten parturit, on just jotain lähi-itäläisiä. Niin jos olet huomannut, niin musta vaiheessa tuntuu, että ne ei osaa sitten tehdä mistään muusta kuin sen yhden. Niin tämä kärjä tukka. No sen takia kärjä joutuu käymään sen mutsilla oikeasti. Mutta sehän siinä meneekin, tiedätkö, että ne on kaikki, siis, että ne tulee sinne sisään, että ne on vaan silleen, että me ei tiedetä, mitä tekee sinun kanssa. Tulee tänne, sitten niistä tulee samaan murkossa. Vau, tämä näyttää hyvältä. Niin. Tämä oli kyllä random kysymys. Tämä oli hyvä kysymys. Eikö se ollutkin? Joo. Ketä bodareita sä oot nähnyt, jotka näyttää muuta? No, viittiinkö tässä niinku kerro? Kerro ihmeessä. No, Vatanen ja... Eihän Vatanen näytä millään tavalla meitsit. No, kyllähän niillä on vähän samaa näköä. Vatasella ja mulla? No, partajat, semmoset, niin kyllähän ne... No joo, on siltäkin parta. Kyllä mun mielestä sillä on. PT Vatan, no joo. Kyllä no, mut... siinä mun mielestä on. Onhan sillä parta, mutta eihän nyt parta... No joo, en tiedä. Vähän siistiä, jos mä olisin saman näköinen kuin... Vaikka kiva, jos mä kävelisin tuosta porukkaan siihen, että hei Vatane! Niin. On no, meillä kyllä samantyyppiset autot tai saman merkkiset autot. Niin, ja siis ne on, ei nyt niinku saman näköinen, mutta saman niinku tyylipartaa ja tämmöistä, ja no. Ne käy niinku värjäämässä ja tämmöistä. Mä en värjää mun parta. Et värjääkään, et niin, värjääkään. Se näkyy, sehän siinä onkin, mutta ne. Niiden pitää värjätä, koska niille ei tulisi tommoista partaa. Niin, no sehän siinä on. Mä oon kyllä miettinyt, että voisi ehkä värjätä tämän parran. Mä en tiedä. Pinkiksi. Pinkki ei välttämättä ole se mun juttu, mutta tiedätkö, joku, en mä tiedä, joku tiedätkö, semmoinen... Kullanvärinen. Niin, tai sitten semmoinen harmaa, että se on niinku... Miksi tämmöis, mikä sitten se näyttää sitten jotain no. Osamalta. Niin, sehän olisi hyvä. Mä näytän muutenkin. Ai ai, joo. Joo, mutta toi oli kyllä hyvin random kysymys. Oliko? Mulle tuli heti, niin kun tiedät sä. Mun pitää laittaa Vataselle viestiä, että hei, täällä on yksi Johanna, joka luulee, että me ollaan samannäköisiä. No en mä luule, että olette samannäköisiä, mutta se on siis pöllinyt sun. Siis Vatanehän on tällä hetkellä täällä, että mähän on tällä hetkellä sen salilla. niinpä. Mutta joo, niin. Mutta siellä on niinku havaittavissa bodaripiireissä tuommoista. Niin, kyllä varmaan. Siis siinä se on. Mutta vähän tuntuu, että sitten kun käytät tarpeeksi paljon testosteronia, niin alkaa sitten hiukset lähteä, niin sitten parta on ainoa, mitä voi kasvattaa. Onkohan se edes aito? Ai se parta? Niin. On kyllä. Ei ole mitenkään. Ei. Minkälainen ihminen laittaa, että ei tämä ole mikään sellainen jokapäiväinen joulupukki juttu, että se herät aamuissa, että hei, pukki tulee. Niin, joo. Joo, sitten miten sä päädyit kauppiaaksi hakemaan? Oliko se vaan yksi päivä, että minäpä haen nyt kauppiaaksi? Anteeksi. Ei haittaa. Itse asiassa se ei ollut pelkästään yksi päivä, se on niin kuin pidempi prosessi. Näin tälle, no, säkin oot yrittäjä. Kyllä. Niin kyllähän säkin niin kuin koko ajan pohdit sitä niin kuin seuraavaa juttua. Kyllä, sen takia no, hieronta podcast ei liity millään tavalla toisiinsa. Niin. No sehän tässä on, paitsi että pitää myötää semmoinen asia, että siinä vaiheessa kun sä tuut tällaiseen hierontahuoneeseen ja sit sä näet nämä kaikki kamerat ja valot ja sitten näet tämän kaalimato.comin merkin tässä, sä oot silleen, mihin mä nyt oon oikein tullut? Oliks niin tää ja se... ovessa tuolla lukee kidutuskammio. Niin ja sitten ovessa lukee kidutuskammio, niin ei ihan heti ensimmäisenä ei tule niinku semmoinen olo, että tää on niinku tavallinen paikka, vaan ensimmäisenä tulee semmoinen olo, että okei, nyt musta otetaan semmoisia kuvia ja mä joudun semmoisiin nöyryttäviin asemoihin. Mutta ei, mutta se pointtina on ehkä se, että sä yrittäjänä aina pyrit miettimään sitä, mitä sä teet sun elämässä. Kyllä, mitä sä juurikin teet. Näin. Ja toki kun tekee tällaista niin kuin stand-upia ja on lavalla ja muuta, niin rajallisuudet on aina todellisuus meille koomikoille erityisesti. Että jossain vaiheessa tulee se hetki, jolloin sä et vaan ole relevanttiena. Kyse ei ole siitä, että sä et olisi menestynyt sun uralla tai muuta, mutta tulee vaan semmoinen aika, että et se sun huumori, se aika, milloin sä oot oppinut tekemään huumoria ja muuta, niin se alkaa olemaan jo ohi. Kyllä. Tiedätkö, että ihmiset ei enää, niitä ei kiinnosta, tiedätkö, näin 60-70 äijä kertomassa pilluvitsejä, tiedätkö, baarissa 20-sille.
Mutta vielä tässä vaiheessa on ihan ok, mutta kun sitten kun sä oot yrittäjä, sä myöskin tajuat sen, että asiat ei tapahdu heti, ei, vaan se vaatii sen, että sä teet asioita pitkäjänteisesti ja se on semmoinen niin kuin pidemmän aikajakson juttu. Joten mulla oli aika selkeää se, että mä haluan tehdä jotain, jatkaa yrittämistä, mutta mikä se juttu voisi olla, niin mä olin jo silloin, kun mä oon aloittanut yrittäjänä silloin 2010, niin kuin suurin piirtein siinä, niin silloinhan meillä oli, mun isällä oli kahvila, me tehtiin siellä smoothia ja sitten siitä mä menin sitten tuohon City Market Jumboon tekee kaikki smoothia ja tämän tyyppisiä niin kuin yrittäjänä sinne. Niin mulla oli jo ajatus siitä, että hei, mitä tarkoittaa tämä niin kuin ruokakauppius. Joo, joo. Ja sitten mun ensimmäinen työnantaja ikinä on ollut Intersport-kauppias. Sitten mä oon aina ollut kauppiailla töissä ja mä tiedän, mitä se kauppius on. Niin sitten oikeastaan tämän pandemian myötä mulla oli sitten ensimmäistä kertaa aikaa pohtia sitä, että mulla on, niin oli aikaa, tiedätkö, sillä niin. Että nyt mulla on aikaa tehdä jotain, niin mä en halunnut käyttää sitä siihen, että mä niin kuin olen himassa ja murehdin ja märehdin. Kyllä. Vaan mä ajattelin, että me odotettiin, mä odotin sen ekan kevään, 2020 ekat kevät, oli sillä, että okei, että mitä nyt tapahtuu. Sitten tuli kesä, vähän aukesi kaikki asiat, oli sillä, että pystyi vähän keikkailemaan, mutta sitten tuli syksy, kaikki meni taas kiinni. Kyllä. Ja sitten alkoi, sitten tuli tietkö pikkujoulusesonkin, mä pääsin tekemään aika paljon tällaisia niin kuin etäkeikkoja ja muita. Ja sitten tuli tammikuun ja mä olin silleen, että okei, että tämä, nyt tämä ei näytä siltä, että tämä niin kuin on loppumassa vielä. Aivan. Mä haluan tehdä jotain. Kyllä. Mä haluan käyttää tämän ajan niin kuin hyödyksi, joten mä silloin pyrin siihen kauppiaskouluun ja tai kauppiasvalmennukseen ja aloitin sitten huhtikuussa 2021 ne hommat kaupassa ja siitä, niin kun, siitä sitten tähän hetkeen, missä mulla on niin kun oma kauppa. Mm. Et se on niin kun, se on sellainen pidemmän ajan suunnitelma. Aivan, joo, kun monihan luulee nyt, että kauppiaksi ei pääse kuin suhteelle, että Ali nyt vaan pääs sinne, tietsä. Että Ali on julkis ja nyt se meni kauppiaksi. Totta kai siitä julkisuudesta on ollut hyötyä. Totta kai. Mutta siis se, että ihmiset ei myöskään ymmärrä sitä, että siinä julkisuudessa on myös se toinen puoli ja se on se, että ottaako, ottaako kesko mut tosissaan. Niin, koska siinä on tietysti. Koska siinä on sitten taas tällainen, että niin kun, no esimerkiksi silloin kun mä hain siihen kauppiasvalmennukseen, niin ensimmäinen reaktio sieltä oli siis ihan nauru. Ne oli vain se, että oot sä tosissaan. Ne luuli, että mä yritän pränkkää. Niin. Ne oli sillä tavalla, että tämä on joku pränkki. Mutta sitten kun mä soitin uudestaan ja kävin sitä keskustelua, sitten ne oli sillä, että sä oot tosissasi. No täytä meidän niin kuin, tämä hakemus. Mä täytin sen hakemuksen, mä lähetin. Ne oli sillä, että sä oot vieläkin tässä. Mä sanoin, kyllä. No käypäs juttelemassa näitten kanssa. Mä juttelin niitten. Niin kuin, mulla oli 9 haastattelua, mulla oli psykologiset testit. Et totta kai siinä on siis se, että ne näki mahdollisuuden siinä, että mä voisin hyödyntää tätä mun julkisuutta. Kyllä. Siihen, mutta sitten samaan aikaan pitää muistaa se, että ne ei myöskään pystynyt luottamaan siihen, että tämä jätkä, koska se aika, jolloin mä hain siihen, oli sitä aikaa, jolloin kaikki keikat oli mennyt pois. Kyllä. Ja niiden oli vaikea käsittää se, että mä suunnittelen jo sitä seuraavaa vaihetta, aivan, enkä yritä elää nyt. Kyllä. Koska sehän tässä on se, mitä moni ihminen ei esimerkiksi kun multa kysytään, että miksi, eikö sun keikat myy, kun sä ryhdyt kauppiaiksi. Ja sitten kun ne ei niinku ymmärrä sitä, että itse asiassa mun keikat myy tällä hetkellä paremmin kuin koskaan. Kyllä. Ja se johtuu siitä, että mä oon pitkäjänteisesti rakentanut tätä niinku keikkailua. Ja nyt mä rakennan jo seuraavaa. Kyllä. Juttua, koska mä voin jonkin aikaa niinku kulkea niin kuin rinnakkain näiden kanssa. Kyllä. Ja rakentaa siis sitä molempia, mutta kun toinen näistä on vääjäämättäkin hiipuva asia. Kyllä. Ja mä en halua sitten olla tilanteessa, missä mä oon, tiedätkö, 55, 60 ja sitten yhtäkkiä mä oon tilanteessa, että no mitä mä nyt seuraavaksi teen. Niin, toi on kyllä ollut mikä se mun juttu on. Kyllä. Ja se on ehkä se pidemmän niin kuin tähtäimen asia, että sul, koska mä huomaan, että kun juttelee monien yrittäjien kanssa, niin moni yrittäjä pyrkii elämään sen hetken nyt. Se on väärin. Se ei ole väärin, mutta sanotaan näin, että se, jotta sä voisit rakentaa pidempiaikaisen jutun, niin sul pitää olla myöskin pidemmän tähtäimen. Kyllä. Jonkinnäköinen suunnitelma. Mm. Koska sit kun sulla on se suunnitelma, niin sä vääjäämättäkin otat niitä askeleita kohti sitä seuraavaa tai sitä isompaa pläniä. Kyllä. Mut jos se sun nykyinen asia
on niin, että sä keskityt vain jostain joka päivä siihen päivään, niin silloin sä et pääse ikinä pois siitä. Se on totta. Sä et pääse ikinä pois siitä hektisestä arjen pyörittämisestä. Kyllä. Koska niin sit sä yhtäkkiä huomaat, että okei, mä oon tehnyt tätä samaa juttua nyt 3 vuotta tässä, mä en ole päässyt mihinkään. Niin kun, totta kai sä oot päässyt eteenpäin. Kyse ei ole siitä, että sä oot päässyt mihinkään. Sä oot päässyt eteenpäin, mutta sit sä huomaat yhtäkkiä siis se, että mä en ole päässyt niin pitkälle kuin mihin mä olisin halunnut päästä. Niin. Teetkö, mun pitäisi olla nyt. Ja tää on semmoinen, että jos sulla nyt on semmoinen, niin mulla on aina, mulla on 1,5 vuoden suunnitelma, tässä mä haluan 1,5 vuoden päästä, sitten mulla on 3 vuoden suunnitelma, että okei, eli 1,5 vuoden suunnitelma menee mulle kutakuinkin näin. Mulla on tästä hetkestä eteenpäin 1,5 vuotta niin kuin kalenteri lyöty lukkoon. Kyllä. Tokihan sinne tulee tiettyjä asioita, mutta sen takia mä sanon sullekin, että hei, kyllä, nyt mä en pysty tekemään, kyllä, mutta mä pystyn 1,5 vuoden päästä tulemaan. Sä olis mittainen mies niin, ja sä oot täällä. Niin, koska mulla on se 1,5 vuoden suunnitelma. Kyllä. 1,5 vuoden suunnitelma, silloin mun kalenteri on lyöty niin kuin lukkoon, siellä on tietty määrä keikkoja, tietty määrä niin kuin kauppiashommiin liittyviä asioita. Sitten mulla on 3 vuoden suunnitelma, mikä tarkoittaa siis sitä, että nyt kun mä oon tehnyt tätä keikkaa nyt, niin mitä sitten tapahtuu ensi syksynä, kyllä, mitä sitten tapahtuu 25, mitä tapahtuu 26. Eli mä tiedän jo suurin piirtein, että jos mä olen hengissä ja voin hyvin, niin mitä tapahtuu vuonna 26. Ja sitten mulla on tietenkin, tiedätkö, 5 vuoden tähtäin. Ja siinä 5 vuoden tähtäimessä on siis se, että tossa kun mä oon tehnyt, niin mä haluaisin esimerkiksi 5 vuoden päästä jo olla tietyssä paikassa. Ja sitten sitä kautta tulee myöskin siis se, että okei, mitä mä teen 10 vuoden, kyllä, päästä. Ja tällä tavalla, kun sä rakennat sitä sun hommaa, niin sun on helpompi hallita kaikkia niitä. Se ei tunnu niin katastrofaaliselta, kyllä, koko se homma. Ja esimerkiksi jos miettii sitä, että mä olin samaan aikaan 2 vuotta, mä olin siis joka ikinen, mä olin siis ihan palkallisena kaupassa töissä ja sitten mä tein stand-up-koomikon hommia. Mm. Nyt jos ei mulla olisi tällaista järjestelmää, niin se olisi ihan katastrofi. Ja tokihan se vaatii erittäin laajan ja hyvän tukiverkosto. Kyllä. Ja mun tukiverkosto on tietenkin siis se, että mä oon perheellinen ihminen. Mä pystyn luottamaan siis siihen, että mun vanhemmat hoitaa, mun vanhemmat auttaa meitä, mun vaimon vanhemmat auttaa meitä, mun vaimo oli tässä hyvin mukana. Ja tietenkin mun lapset ymmärtää tilanteen. Ja sitten se, että sitten taas niin kun, se oli se mun niin kuin lähitukipiiri. Kyllä. Ja sitten se ulkopuolella oleva tukipiiri oli sitten taas niin kuin mun keikkamyyjät ja tämän tyyppiset, jotka piti huolen siitä, että mun kalenteri pysyy suht järkevänä. Kyllä. Että sinne ei tule ihan hirveästi sitä kamaa. Ja sitten siellä oli tietysti siellä taas niin kuin se, ihan niin kuin se, sanotaan niin kuin vielä 3. kehä siellä niin kuin ihan ulkopuolella, oli sitten taas tietysti nämä kaikki yhteistyökumppanit, joihin mä pystyn luottamaan. Tiedätkö, että okei, että me ollaan tekemässä tällainen, hei, nämä firmat, nämä vois ehkä auttaa mua tuossa ja tuossa. Että sä rakennat ympärillesi tällaisia, niin kuin, mut ne on niitä, joiden avulla sä pääset eteenpäin. Kyllä. Tiedätkö? Ja teet niitä juttuja. Siis se että mulla oli ajatuksena, että mä tiesin vaan siis se, että mulla on pankissa tietyt ihmiset, joiden kanssa mä hoidan asioita. Ne on mun yhteistyökumppani. Mun vakuutuksia hoitaa tietty ihminen. Se on mun yhteistyökumppani. Mm-hmm. Että jos mulla tulee haasteita näiden asioiden kanssa, niin sit mulla on numero, mihin mä voin soittaa. Kyllä. Tiedätkö? Mun ei tarvitse koko ajan pohtia sitä, että onko mun firman talouskunnossa. Mä voin aina soittaa mun kirjanpitäjälle. Hei, kyllä, missä me mennään? Mikä mun tilanne on? Voinko mä ostaa tämän? Voinko mä tehdä tuon? Voinko mä investoida tuohon? Niin näitä asioita, mutta nämäkin on tullut sitä kautta, että mäkin olen tehnyt sen. Mäkin olen ollut aikoinaan tehnyt kaiken nyt heti. Kyllä. Vaan keskittynyt siihen hetkeen. Mutta sitten vähitellen, kun mä oon pystynyt niin vapauttamaan sitä mua omaa aikaa ja keskittyä siihen seuraavaan juttuun, niin sitten se on tullut vääjäämättä se, että sitten sä pystyt keskittymään pidempiaikaisiin, kyllä, suunnitelmiin. Kyllä, joo. Tuliko sulle toi kamppi sit ihan yllätyksenä? Tuli, se tuli hirveän. Kun siis monihan Vantaalla luuli, että susta tulee Hakunilan K-supermarketin omistaja. No siis sehän olisi ollut erittäin iso kunnia. Mutta se olisi ihan niin kuin. Mutta siellä on mainio kauppias tälle. Se on tehnyt niin hirveän hyvän duunin sinne. Mieti, sulla olisi ehkä vähän liian lyhyt matka töihin ja kotiin. Siellä olisi Hakunilan nämä D-kut ja nissit sun oven takana, Ali, tuo vaan ovi, me halutaan kaljaa. Ei, voisi vähän se tuntua, että toi
se kampi oli iso, mutta tässäkin on se, että kauppiasvalmennuksen aikana hän sä teet tiettyjä tehtäviä, sä valmistaudut ja sitten koko ajan hän arvioi sitä, että minkä tyyppiseen paikkaan ne voisi sut laittaa. Ja kaikki ne tehtävät, mitkä mulla oli markkinointiin liittyvät asiat, niin kaikki niin kuin vei mua kohti sellaista ehkä ydinkeskustapaikkaa. Kyllä. Tai sellaista paikkaa, missä on hirveä liittymä, tiedätkö, missä asiakkaat kulkee tosi paljon. Kyllä. Ei välttämättä ole semmoinen paikka, missä sä voit olla se kyläkauppias, mutta kuitenkin semmoinen paikka, mikä vaatii älyä markkinoida ja eri tavalla ja sitten hoitaa sitä valikoimaa ja muuta. Et kyllä se sanotaan, että kyllä se kamppi tuli erittäin isona yllätyksenä. Ja sehän on, siis se on kauppa, jossa on hyvin paljon potentiaalia. On. Ja sitten se tarkoittaa myöskin siis sitä, että se on myös myöskin semmoinen kauppa, jota on helppo pilata, jos ei tiedä, mitä tekee. Niin. Sä vaihdot heti nimeä. Mä en mulkesti hirveän kauan, että mä tajusin, kun siitä on nyt se vanha nimi, jota Härski. En mäkään siis tiedä. Mä en tajunnut. Mä olisin, että mikä hito Härski tässä oli. Ja niin kuin sillä mä olin hetkonen. Joo. Mikä se pikkukampi oli? Kakkipimppi. What the fuck? Tosta. se syy oli siinä, että se nimenmuutoksen taustalla oli se, että kun se on aikoinaan ollut K-Market-kamppi, joo, ja sitten kun kauppias vaihtui, niin se oli se sama kauppias, jossa on, niin kuin, hänellä on K-Supermarket-kamppi, ja sitten se oli hyvin selkeä, että kun on K-Market-kamppi, K-Supermarket-kamppi, niin sitten hän halusi, että kun tämä on tällainen vähän niin kuin pienempi, kyllä, niin se siitä tuli pikkukamppi. Kyllä. Ja sitten kun mä tulin sinne, niin meillä oli ihan selkeä, hän pyyski mua ja sanoi, että hei Ali, että tämä on ollut niin kuin enemmänkin mun juttu, että kun mulla on kamppi ja pikkukamppi, niin mä suosittelen, että sä vaihdat sen nimen ja teet siitä ehkä enemmän oman näköisen. Ja mikä on mun mielestä erittäin hieno. Niin, mun mielestä erittäin. Ja sitten kun mä menisin, mä ajattelin, että okei, että mun jutun ytimessä on niin kuin slangi. Mä haluan tuoda Starin slangia esille. Että Hakunilla on slangi. Meillä ei oikein ole Hakunilla slangi. Sehän tässä on just se ongelma. Tai itse asiassa meidän Hakulaslangihan menee näin. Tämä on Hakulaslangi. Se on örkkeilyä. Niin, niin sitä on tosi vaikea niin kuin selittää mulle. Mutta Stanislangi oli se mun juttu. Ja mä haluaisin tuoda sen esille. Niin sitten mä ajattelin, että okei, että autotalo. Se on vähän semmoinen, että autotalo. Niin. Se on kuin autotalo. Se on siellä, autotalo. Niin sitten mietittiin, että sehän voisi olla semmoinen, kun, koska autohan on biili. Niin, kyllä. No, tämä olisi kiva juttu. Se on vähän niin kuin biilitalo. Niin, se on hauska nimi. Niin, tai tiilivalo. Niin. Niin. Vieläkö sä roustaat sun asiakkaita kassalla? Kyllä mä vittuinen kaikille, jotka tulevat. Mitä, onko sieltä tullut jotain älyttömiä tilanteita? Kaikki ei aina välttämättä ymmärrä sitä. Ei varmaan. Nee. Joku nuori poika tulee ostaa kortsuja. Totta helvetissä pitää olla vittuinen. Tietääkö sun joli mutsissa, että sä ostat noita? Se on mun mutsi. Ei, mun mutsi ei tiedä, mutta se on jonkun mutsi. ei, kyllä pitää aina vähän. Kyllä mä tein siis silleen, että jos se on semmoinen tyyppi, joka aina tilaa meiltä niin kuin Voltin kautta kamaa ja sitten niin kuin pitkästä aikaa. Siis, se oli, niin kuin, mä muistan vielä siis se, että se ei ollut ikinä, niin kuin se ei ollut, kun mä olin kerännyt niitä, se ei ollut vielä ostanut niin kuin kortsuja. Joo. Ja sitten nyt sillä oli niin kuin kortsuja ja liukkareita ja tälleen. Sitten me oli menossa vähän niin kuin, meillä oli muutama kukkakimppu oli menossa roskikseen, niin mä otin sieltä, että siellä oli semmoinen niin kuin yksi kukka, mikä oli hyvässä kunnossa, niin mä laitoin sen siihen pussiin vielä, ja sitten mä laitoin siihen semmoisen viestin vielä sille, että lisäsin vielä kukan tohon, niin sun chanssit ei mene hukkaan. Niin sitten se laittoi vaan viestin, että jumaleissa, kiitos kukista. Mitä se laittoi, että kiitos kukista. Pesä ei tullut, mutta kukka muistuttaa siitä, että olisi voinut. Ei vitsi. Tuleeko kauppaan myyntiin alismuutieta? Alismuutieta? Niin. Alismuutia kuulostaa, tiedät, sellaiset jutut, että se ei oikeasti edes ole smoothie. Eikö kuulosta? Alismuuti kuulostaa siitä, että sä oot vaan laittanut vettä jäihin sille, tässä tää on. Se mikä tää on? No, se on vettä. Eikö tää pitää olla smoothie? Missä kaikki hedelmät ja nää? Ei, tää on vaan vettä, tää on alismuuti. Alismuuti kuulostaa sellaiset niinku huonolta smoothieltä, eikö kuulosta? Niin voi olla. Se on, tässä on aliruokaa. Mikä se on? No, se on, siinä ei ole mitään ruokaa. Ei alismuuteen tule, mutta siis vähän kaikkea kautta nyt. Tässä on vielä aika alkuvaiheessa ollaan sen kanssa, mutta vähitellen. Mikä on ostetuin tuote?
ostetun tuote taitaa olla kuule ostoskassi, se on ihan muovikassi taitaa olla. Okei. Okay. Niin, se on varmaan kaikki. Mutta siis jos miettii, mikä on meidän niinku ostetuimpia tuotteita, varmaan just jotkut Karjalan piirakat tai tämän tyyppiset, niin riisipiirakat ja näin. Niin. Oot sä juossut Varkauden perässä? Nyt ei tarvitse tuolla oikeastaan juosta. Kyllä mä tuossa Kastanias, kun mä olin pitkään, niin siellä mä juoksentelin kyllä aika, me juostiin ne ihan kiinni. Mut tuolla ai enemmänkin Vaaralassa? Niin, Vaarallassa. Sen nimi oli Kastania. Joo, Kastania. Joo. Joo, niin siellä me juostiin kyllä. No siellä ei hirveän pitkälle kyllä pääse. No pääsee yllättävän pitkälle, mutta siellä on vaan kuitenkin aika avaraa. Niin, se hyvä puoli oli siis siinä sitten, kun lähti. Näkee, minne juoksee. Niin niitä mä kyllä tein ja niitä mä juoksin. Mutta en mä oikeastaan tuolla ei ole tarvinnut juurikaan nyt viime aikoina juosta ketään kiinni. Mutta se johtuu siitä, että meillä on ne vartijat siellä. Ja ne vartioit, no on muukin kuin sinä. Niin on. Ja sitten kun ne vartioit koko sitä Kampia-aluetta. Niin se sitten, on ihan hyvä. Niin sitten kun sä laitat niille, että hei tämän näköinen tyyppi kävi meillä, niin se saattaa puolen tunnin päästä raahata se jostain, tiedätkö, Punavuoresta sinne sille. Hei, tää löytyi tuolta niinku Eiran rannasta. Sille, mitä vittu sille? Joo, me tuotiin se nyt takas tänne. Okei. Et se on se. Joo. Joo, miten sul riittää aikaa sun perheelle? Kyllä mä pyrin sit siihen, että mä pyrin olemaan läsnä. Toki ne on, sanotaan, että ne hetket, jolloin mä oon siellä, niin mä yritän olla läsnä. Mutta ei se aina onnistu. Kyllä ne välillä aina lapset vähän sitten on silleen, että isi älä mene keikalle tai isi on koko ajan töissä. Mutta nythän se on totta kai vähän helpompi, kun mä saan taas vähän itse valita omia aikatauluja, niin se vähän helpottaa. Mutta kyllä tuossa viimeiset 2 vuotta oli vähän haastavaa, kun periaatteessa työvuorot tehtiin mun puolesta. Toki toiveet aina otettiin huomioon, jos mulla oli keikkaa tai muuta, mutta sitten kun sä oot joko kaupalla töissä tai sitten sä oot keikalla, niin se oli vähän semmoista, että tuli hetki, jolloin mä en nähnyt lapsia tai niinku tyyli, että jos mulla oli 3 iltavuoroa putkeen, niin sit sä et näe lapsia. Niin, kyllä. Koska ne menee aamulla kouluun ja sit sä oot illat, niin se on vähän semmoista. Mut avain kävi vielä ove. Käy, sit jos ei käynyt, potkitaan sisään. Joo, millainen isä sä oot? En mä oikein osaa vastata tuohon. Sanotaan näin, että sit sen näkee, kun lapset kasvaa. Sitten jos ne kertoo traumoistaan, niin sitten mä olin ihan paskafaija. Mutta sitten jos ne ei kerro traumoistaan. Ne rupeaa tekemään stand-upia, niin paskafaija. Sitten jos ne on silleen, että hei, sä olit tosi hyvä faija, paitsi. Sä olit hyvä faija, kun et ollut kotona. Kun et ollut himassa. Ai vittu toi. Aina kun sä olit himassa, pilasit sen faijan. Niin. Ai. En mä oikein osaa sanoa. Kyllä mä niinku yritän jollain tavalla olla moderni kasvattaja, mutta kyllä siellä taustalla on niin paljon vihahallintaongelmia, että huudot lähtee. Niinku, ei niitä edes tarvitse katsoa vähän väärään suuntaan. Niin. Joo. No, onko sulla jäänyt aikaa sitten vaimollekin? Joo, kyllä meillä on aina semmoisia niinku yksittäisiä niinku yhteisiä hetkiä. Meillä on aina ollut sillä, kun meillä on molemmille suhteellisen hektinen, niin kyllä me aina pyritään siihen, että vietään toistemme kanssa aikaa myös. Mutta ne on sitten, ne on ehkä enemmän jokaisessa perheessä on niinku oma juttu. Kyllä, se on kyllä totta. Joo. Sulla kun on noin monta kanssa, näyttelijä, koomikko ja kauppias ja tubettaja, niin mikä on sun seuraava aluevaltaus? Maahanmuuttopolitiikka. No toivottavasti ei. Moikaan, se olisi kauhean. En mä oikein, ei, politiikka ei ole. Mennään nyt ainakin tällä hetken aikaa. Nyt ei laiteta muuttamaan mitään. Nyt mennään tällä hetken aikaa. Ja ehkä niin kuin seuraava aluevaltaus on löytää semmoinen oikeasti sellainen niin kuin taloudellinen riippumattomuus. Niin se olisi niin kuin hyvä asia, että jos siihen pääsisi, niin sitten se voisi olla. Kaikki tämä, niin kuin mitä on uhrannut itse ja perhe on uhrannut mun takia, niin sitten se voisi ehkä olla ihan järkevääkin. Se on kyllä. Saat kyssäreitä. Ensimmäinen kyssäri on, ootko muslimi? En. Mä oon ihan ateisti. Joo. Okei. Nyt mä koitan sanoa ilman, että mun naurattaa. No? Onko Ali koskaan päässyt yli? Voi vittu. Mä lähden menemään. Tämä ei ollut mun kysymys. Olis tämä Meiju Suvaksen kysymys? Ei ole. Ali, kyllä mä välillä pyrin pääsemään yli. Mutta aina ei onnistu. Mulla on norsun muisti. Joo. No sit tää on hyvä. Millä helvetillä sinä jaksat
pahtaa menemään? Mistä saat voimaa arkeen ja yrittämiseen? No, mulla on semmoinen juttu, että semmoinen ajatus mun päässä aina, että tiedätkö, niin moni ihminen puhuu siitä, että tai siis mulla on aina sanottu sille, että älä, että varoitte, että pala loppuu. Joo. Varoitte, että pala loppuu. Ja mä arvostan sitä, että ihmiset kokee sen sillä tavalla, mutta kun mä taas koen siis sille, että mä niinku haluan palaa kirkkaana loppuun asti. Tiedätkö? Niin. Sehän siinä on niinku niin. Ehkä se ero. Ja sitten toinen asia on se, että jos et sä tykkää niistä asioista, mitä sä teet, niin silloin on paljon helpompaa niin kuin palaa loppuun. Niin. Koska se on haastavaa, mutta sun pitää, että sehän tässä on siis se, että älä tee niitä asioita, mitä sä et tykkää. Kyllä. Että tuu pois sieltä. Jos et sä viihdy siellä työpaikaan, niin älä kiusaa itseäsi. Niin. Tule pois sieltä. Siis, se on susta rahaa. Ei kyse, jos sit se on niin. Sulle todennäköisesti on huomattavasti parempi paikka jossain muualla tai joku toinen asia. Koska sä huomaat itsekin, että mitä enemmän sä juttelet sellaisten ihmisten kanssa, jotka on niin kuin vienyt itään semmoiseen paikkaan, missä, niin yleensä se tulee siitä, että se mitä ne tekee ja se mitä ne kokee itse sisällä, niin ne on täysin ristiriidassa toisien kanssa, että tule pois vaan sieltä. Et jos mä voisin yhden asian antaa, jos oot johtaja ja sä huomaat, että joku ihminen siellä sun alaisuudessa, että se ei vaan viihdy siellä, tee sille palvelus ja heitä se pihalle. Heitä se pihalle, käy sen kanssa keskustelu, sano sille, että hei, nyt on semmoinen juttu, että sä et oikein kuulu tänne. Sä oot hyvä ihminen, mutta sulle on parempi paikka jossain muualla. Kyllä. Ja mä autan sua löytämään sen, mutta tee itsellesi ja tee meille palvelus. Ja me ja löydä itsellesi se, missä sä oot hyvä ja mitä sä rakastat tehdä, koska tää on väärä paikka sulle. Toi oli hyvä. Mm. Miten sä rentoudut, kun sä oot avannus. Kotona? Mitä? Mä otan kylmiä suihkuja. Mä käyn tuossa TFV Vantaalla. Vantaajoessa? Joo, välillä. Välillä. Mä käyn vähän joka puolella. Mutta siis ei mulla mitään. Siis en mä... Käyt sä saunassa, katot leffaa, kokkaat vaimolle ruokaa? En mä. Kyllä mä siis silleen, että niinku, varmaan just se, että semmoinen paras rentoutumishetki on siis se, että kun just katsoo just jotain leffaa ja lapset tulee niin kuin tälleen kainaloon, se on varmaan kaikista paras. Mm. Mutta kyllä mä yritän nukkua ja käydä salilla ja tehdä asioita, mitä mä tykkään. Et sä tarvii, ei sun tarvii rentoutua, jos sä teet asioita, mitä sä tykkäät. Ei, se on kyllä totta. Niin kuin, että se rentoutuminenkin on sellainen, että mun pitää nyt rentoutua, koska sä oot tehnyt asioita, mistä sä tykkää. Niin. Nyt tehdään työpaikka, pakkohan mun on töitä tehdä. Kyllä on, mutta löydä joku semmoinen paikka, missä sun on hyvä tehdä sitä työtä. Tuu pois sieltä. Niin sit sun ei tarvii rentoutua koko ajan. Näinpä. Toi olikin hyvä. Joo, ne oli sulle esitetyt kysymykset, mitkä ei ollut mun omia kysymyksiä. Ne oli niin. Ne ei ollut kato mun omia. Okei, no niin. En voinut väärin. Ai nämä on ne, mitä sä IG:ssä laitat? Joo. Okei. No ei kovinkaan montaa kysymystä sitten tullut, saatana. Ei moni uskaltanut kysyä. Ne pelaa, että kohta näitä roustataan täällä. Nyt sä voit laittaa, niin Ari roustas kai. Joo. Sitten on 4 nopeaa kysymystä. Mm. Vastaat ihan mikä kaksi tulee mieleen. Joo. Mikä on sun pahin pahe? Pahin pahe? Niin. En mä tiedä, siis yökarkit. Selvä, joo. Älyttömin fanilahja. En mä ole ikinä saanut fanilahjaa. Mitä? Eikö kukaan heitä sulle mitään? Ei, en mä. Eikö mitään? Itse asiassa kerran on saanut, kenkälusikan on saanut. Mutta se oli semmoinen, että siinä luki meidän mun nimi. Ihan se, joo, kenkälusikka. Nyt mä muistin, se on hyvä. Oh, käsin tehty kenkälusikka. Wow. Joo. Mikä on sun mielestä huonoin iskulause? Siis iskulause, johonkin toista jotain. Niin. Hei, rumilus. Mitä söit aamupalaksi? Mä en syö aamupalaa. Okei. Okay. Joo, mä vedän semmoista pätkäpaastoa, niin yleensä mulla se on niinku 12 jälkeen vasta syön. Sen takia ei kahvikaan maistunut. Ei. Yleensä ei, siis kahvia vesi mä vedän, mutta mä olin juonut yhden kupillisen kahvin, niin mä yleensä juon enempää. Joo, no mikä, onko sun muita tulevaisuuden suunnitelmia? Ei. Ei ole mitään. Pyrkii elämään vaan. Elämään olla vaan. Elos. Mm. Olla elossa. Mm. Mm. Mikä on sun suuri haave? Ei mulla oo. No mutta keksi. En mä halu keksiä haaveita, koska ei haaveita toteuteta. No, tai niinku haave tai unelma siis.
Ei, mä en unelmoja enkä haaveilla. Mä asetan tavoitteita ja menen kohti niitä. No, mutta nehän on vähän kuin unelmatavoite. Vähän yeah, sama. Joo, mutta siinä on kato semmoinen eri että unelmat on sellaisia, mitä varten niin kuin sä haaveilet ja unelmoit. Mm. Mutta sitten kun sä asetat tavoitteita ja alat tekemään niin kuin asioita pitkäjänteisesti, niin sitten niistä tavoitteista tulee totta. Mm. Toki on niin kuin semantiikka, että ihmiset puhuu, nämä on vähän niin kuin samoja asioita. On joo. Mutta mä unelmoin ainoastaan silloin, kun mä nukun. Mm. Niin. Ja ne on ihan, siis ne saattaa olla ihan mitä vaan. No mitä, muistuuko vielä mitä? No muun muassa viimeksi mä näin unta siitä, että että meillä noi pakkaset kaikki suli, eli kaupan pakasteet suli kaikki pois. Ja sitten kun mä menin sinne paikan päälle, niin ne oli kaikki ehtinyt maatua ja niistä oli sitten tullut semmoiset pakkas, mitkä nämä on nämä? Puut, jotka joo. Oli sitten antamassa lisää pakkashedelmiä. Se on pikku ristoranttipitsoja ja pikku kalapuikko. Ai kauheata. Mm. Mm. Joo. Onko sulla muuta, mitä sä haluat kertoa? Käykää, ottakaa Kääriästä mallia. Mm. Se oli kyllä hyvä. Se on hyvä. Ottakaa se on hyvä. Ja tulkaa Vantaalle. Ja sitten jos teillä on mahdollisuus, niin kidnapakkaa Loreen ja tuokaa se Vantaalle. Älkää tehkö sitä meidän! ei vitsi. Ei, ruotsalaiset ei pärjää Vantaalla. Ei pärjääkään. Ei niin kuin pärjäs hetkeäkään. Ei. Ainoa paikka, missä ne voisi pärjätä, on tämä hiekkaharju. Mutta tuollakin voi kaupassa tulla pampulla saada. Se on hyvä, se on joo. Jees. Mm. Mutta ei mulla oikeastaan. Mm. Kiitos tästä. Kiitos. Mistä sun juttui voi seurata? TikTokista ja IG:stä ja YouTubesta. Ja YouTube mä laitan joka perjantai jonkunnäköisen vlogin tai jonkun stand-up-pätkän. Ja sitten TikTok ja IG varmaan on eniten semmosia. Facebookissakin välillä jotain. Mm. Mm. Mä linkkaan tämän jakson alle kaikki sun linkit. Linkkaa vaan. Jengi voi mennä sinne. Ja kiitos kun tulit, oli tosi kiva. Kiitos, että sain olla. Oli mahtavaa, kun tulit. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katsojille. Tää löytyy YouTubesta ja Spotifysta. Ottakaa molemmat tilit haltuun ja nähdään seuraavassa jaksossa. Jei. Moikka! Moi moi!